Mä törmäsin Mikael Jungnerin twiittiin tänään, joka menee näin. Känselkulttuurin tavoite on etsiä ihmisiä, joilla on väärä mielipide, jotta heidän maineensa voisi pilata ja parhaimmillaan saada hankittua heille potkut. Ja se, miksi mä kiinnitän huomiota tähän twiittiin, on se, että kun mä oon itse vaahdonut tästä känselkulttuurista ja yrittänyt ikään kuin muotoilla mahdollisimman ytimekkäästi, mistä siinä on kysymys, niin en ole siinä onnistunut. Mutta nyt Jungner sen tekee yhdessä virkkeessä. Erittäin tyylikkäästi. Ja juuri tästä on kysymys. Cancel-kulttuurin tavoite on etsiä ihmisiä, joilla on väärä mielipide, jotta heidän maineensa voi pilata ja parhaimmillaan saada hankittua heille potkut. Ja joku sanoi mulle hyvän suomenkielisen vastineen tälle, joka on oli tota noin potkupolitiikka. Siitä siinä on kysymys. Potkupolitiikasta. Yritetään saada ihmisille potkuja. Sitten mä miettiä, että minkälaiset ihmiset tähän niin Mikä on se ajatusprosessi, jonka päätteeksi päädytään esimerkiksi soittamaan jonkun työnantajan, että tiesitkö, että se ajattelee tällä tavalla. Tai tägäilemään sitä Twitterissä, että kattokaa, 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 mitä tämä ajattelee. Tai niin kuin jos muistatte se yksi Jyskin työntekijä, joka vitsinä heitti jollekin asiakkaalle siellä niin kuin puoli tämmöisen pikkutuhman vitsin, niin se oltiin jo tägämässä Twitteriä, siellä oli niin kuin kriisipalaverit päällä, ties mitä kaikkea älytöntä. Et minkälainen ihminen päätyy tällaiseen? No minä kerron. Säälittävä reppana, joka ei pysty hyväksymään sitä, että maailmassa toiset ihmiset ajattelee eri tavalla, heillä on erilaiset arvot ja näkemykset siitä, mikä on oikein ja mikä on väärin, mikä on hyvää ja mikä on pahaa. Tällaiset ihmiset, jotka ei pysty hyväksymään sitä, päätyy siihen ajatukseen, että on olemassa vääriä mielipiteitä. He sekoittaa faktat ja mielipiteet toisiinsa. He kuvittelee, että heidän omat arvonsa ja heidän käsityksensä siitä, mikä on oikein ja mikä on väärin, on samantapainen fakta kuin se, että maa kiertää aurinkoa. Ja jos joku ajattelee sen kanssa ristiriitaisesti, niin on väärässä ja hänen tulee saada siitä kärsiä. Ja tämä ei ainoastaan tämä heidän toimintatapansa, joka on tietysti täysin perseestä, että yritetään saada ihmisille potkuja, vaan heidän tavoitteensa, joka on se, että kaikki ajattelisivat samalla tavalla. Se on vielä enemmän perseestä. Siis se on niin typerä tavoite, että ei enää mitään järkeä. On huomattavasti suurempi arvo se, että yhteiskunnassa esiintyy erimielisyyttä, erilaisia näkemyksiä, että ihmiset voi jakaa omia kokemuksiaan, oppia toinen toisiltaan tai ainakin parantaa omia argumentteja, niin kuin itselleni aina käy. En tietenkään muuta koskaan mielipiteitä, vaan ainoastaan omat argumentit paranee, mutta sekin on hyvä juttu. Tämä on paljon suurempi arvo kuin se, että kaikki ajattelisi samalla tavalla kuin he tai ylipäänsä kukaan muu. Pelko siitä, että ihminen menettää työpaikkansa ja elinkeinonsa, se on tietenkin niin iso, että valtaosa ihmisistä on valmis luopumaan omista arvoistaan tai ainakin vaikenemaan ja olemaan hiljaa. Mutta kuvitteleeko nämä idiootit todella, että niiden ihmisten päästä ne ajatukset jonnekin katoaa? Onko ne niin tyhmiä, että ne ei tajua, että se, että joku ei sano jotain ääneen, ei tarkoita sitä, että se menee hänen päästään pois? Eikä silloin mitään merkitystä, vaikka se sanokin sen ääneen. Ihmiset voi olla eri mieltä, jatkaa edelleen sen jälkeen elämänsä täysin ok. Eli jos mä vielä vähän aikaa jatkan, niin mä tuohdun tästä ajatuksesta. Se on niin typerä, tämä on niin uskomattoman typerä ajatus, tämä niin kuin cancel kulttuuri, ettei mitään. Mutta älkää ymmärtäkö väärin, mä en yritä tässä sanoa, että sitä pitäisi mitenkään esimerkiksi lailla kieltää, ei missään nimessä. Ilman muuta pitää aktivistilla olla oikeus sortua noin alhaisiin keinoihin, että hän yrittää levittää omaa arvomaailmansa vaikka sitten mobilisoimalla siihen työnantajat mukaan. Mutta se mitä se tuossa tilanteessa pitäisi tehdä, työnantajien pitäisi ymmärtää paremmin. Niiden pitäisi tajuta sanoa näille tomppeleille, että tajuatteko te. Suomessa vallitsee mielipiteenvapaus, täällä vallitsee sanavapaus ja ajatteluvapaus, jonka me haluamme antaa meidän työntekijöillemme, älkää enää tägätkö meitä teidän niihin idioottimaisiin ketjuihin.